32 metriä. Hypylle mittaa 23,5. 37,5 metrinen hyppy. 37.5 meters. Kaksikymmentä yhdeksän ja puoli metriä. Ja seuraava hyppääjä. Erkki Seppänen numerolla 26. 33 metriä. 31,5. 25,5. 29,5 metriä. Seven and a half meters. Ja aloitetaan toinen kilpailukierros. Twenty-five and a half meters. 22 metriä. 22 meters. 25. 28 metriä on hypyn pituus. 28 meter. Ja 29,5 metriä Laurin. Ja 30,5 metriä, 13.5 meters.
30,5 metriä, 13 and... Sofia hyppää hienosti 34,5 metriä. Metriä, 36 meters. Metriä. Ja puoli metriä, 35.5 meters. Metriä, 37.5 meters. Parantaa entisestään ja hyppää tuonne HS-pisteelle 40 metriä, 40 meters. Sofia Mattila.
Yhdistelmä tyyliin.